Hei vaan kaikille. Tervetuloa tähän mun laukkuvideoon, josta mä jo mainostin tuossa edellisessä insertissä. Ja nyt mä oon vihdoin ja viimein saanut sen. Siinä ei tullut dustbackia, mutta mä löysin mun vanhan coachin laukun, jota mä käytän aika usein, niin sen dustbackia ajattelin, että laitan sen tänne. Ja tällainen ihana. Tää on tosi ihana ja söpö laukku. Ja tuossa on kultasilla lukee toi coach. Ja tässä on vaan tää pikkunen hihna. Sitten löytyy tuolta noita coachin lappuja. Ja sitten siinä on ihana tommonen sydän. Ja täällä on vielä näitä sisällä näitä tavaroita, niin mä otan niitä pois. Ja täällä on vielä hintalappu. Tää on maksanut 158 euroa, mutta mä sain tän 90. Ja sitten löytyy coachin näitä hoitokortteja. Ja sisällä tuossa on tommonen pikkunen, vähän isompi tasku. Ja tuolla lukee sitten coachin limited edition malli. Ja sitten tällä puolella löytyy sitten pari pienempää taskua. Tää on tämmönen ihana pikkulaukku, kun sä lähet teatteriin tai johonkin, niin tuolla lukee, että love yourself fine. Tai jotain, mä en oikein saanut selvää, mutta tää on niin ihana. Tää on niin söpö. Tää on justiin mun tyyppinen. Punainen väri ja sitten tää on sisältä niin kaunis. Aika tumma tollanen, mutta tää tulee olemaan niin pikkujoulujuttu. Ja tässä on tosiaan niin etu- ja takapuoli on nahkaa. Sitten tässä on samettiset nämä sivut täällä. Niin se on mun mielestä tosi kiva, että se niinku vaihtelee, ettei aina ole sitä samaa. Ja tää on tosiaan limited edition, että tätä ei enää niin hirveästi saa mistään. Tää tuli mun mielestä viime vuonna markkinoille ja mä tämän löysin yhdestä Lux-merkkien myyntiryhmästä. Ja katsoin, että isot laukut, semmoset oikein päiväkäyttöön, niin maksaa yli 300, jos niitä edes saa. Ja en mä tiedä. Kysykää sitten. Lisää tossa, tässä on chattimahdollisuus, kun mä katson tää teidän kanssa sitten samaan aikaan, niin mutta tässä on tosiaan niin ihan tossa näkyy tuo juttu, mikä auttaa, ja tuolla lukee coachi. Niin tämä nyt tänään tuli, että vielä en oo käyttänyt, mutta kyllä mä uskon, että tämä tulee käyttöön. Ja ei muuta kuin kiva, kun seurasit tätä videoa. Toivottavasti tykkäsit, peukuta. Jaa mun kanavan linkkiä sun ystäville. Tilaa mun kanava, jos se tilausnamiska on vielä punainen, paina sitä, se vaihtuu harmaaksi. Niin sitten sä taas näet, mitä mulla siellä jo on ja mitä tulee tapahtumaan. Kyllä mä sinne laitan aina säännöllisesti jotakin. Kiitos sulle katselusta ja me nähdään seuraavassa videossa. Hei hei!